No nyt on herkkua silmälle, kuulkaas, tässä tällaista hienoa vanhaa tunnelmaa. Ootko ollut tätä ikinäkin? Oon mä ollut joskus 70-luvun lopulla muistaakseni tuollaisen kyllä. Minä olin kasarin lopulla ja talvella. Se on varmaan kylmä auto talvella. Silloin oli sillä yhdellä maikalla oli tällainen. Se ajoi pitkää tollasella. Ja teki pitkiä reissuja, ei kai silloin ollut mitään isompia ongelmia takaa. Harmi, ettei me nyt päästäisikö me jotenkin ton rinnalle, että saatais siitäkin vähän kuvaa. Kun tässä on näitä tällaisia maiseman rumentajia tässä edessä. Siellä oli nainen ratissa. Nainen näyttää olevan tyylitietoinen. Kelpaisi kyllä meillekin, mutta ei meillä kokonaan. Ei me pahuta kaikki tollaseen. Sitten pitäisi vaunuakin vähän pienentää. Ja... katsot sä muuten... Katsotaan järkkärillä kuvia siitä. En mie viitti ottaa ulos. Just tällainen on. Tea ei voi ottaa. No enkä mie nyt ota mistään persposkista kuvia. Toihan olisi hyvä ottaa tosta. Siellä on puku pykälässä muuten, herrasmies. Mihinkähän on matka? Mä oon varmaan samaa seuraa. Niin varmaan on. Komea se on kyllä. Ei tällaista herkkua näe kyllä joka päivä, että kaksi tällaista vehettä kulkee siinä näkisti peräkkäin. Kato tuota ovenkahvaa. Mikähän vuoden malleja nämä mahtaa olla? Tämähän on hyvää pariskuntamatkustamista, ei tuu riitä. Pitäisikö meidänkin hommata tuollaisen? Joo. Tai sitten ei tuu riitää, kumpa ajaa. Niin. Pukko on varmaan päättänyt, että hän ostaa muillekin, kun aina tappelut, että kuka saa ajaa. Niin tuohan toi nätti auto. On, totta kai toi. Mitähän tuollaiset maksaa tällä päivänä ihan älyttömästi? Yksi huonous tossa on valkoiset kilmet, tossa pitäisi olla mustat kilmet. Niin se olisi ajan hengen mukaista. Nyt laskeudutaan tänne Messilän rantaan ja käydään katsomassa mitä tänne kuuluu. Mitä tänne kuuluu? Täällä pitäisi olla mopoja. Se on Vesijärvi Classic -kierros. Meidänhän piti tehdä täältä lähetys, mutta kun tätä ei alun perin pitänyt edes olla ja... Täällä on näköjään halparengaskin edustettuna. Katoisko auto? Kato mopoja! Missä on samahan pojat on? En mä tiedä, mutta hieno Anglia. Tosi komea ankka, kattokaa. Anglia. Ja... siinä on nyt sitten tämän kauniin kesäkuun ensimmäisen sunnuntain tuota mopoajelut. Siinä on näköjään poliisi, mikä tulee ohjaamaan liikennettä. Ja tota, lähdetään seuraamaan tätä mopoajelua täältä Messilän rannasta. Siis pitäisi olla mopolla ajelemassa. Mikä toi punainen? Mikä siinä? Korolla? Mikä toi? Mitä joku japskihan toi jo. Mikähän toi muuten oikeasti jo? En tunnista, mutta ihan mielenkiintoisen näköinen yksilö. Katoisiko nappoja? Mihkähän tän laittais parkki? Tähän varmaan voisi laittaa parkki varovasti. Vähän reunaa. Nyt on jo... Roosa! Koneet lähteneet
käyntiin ja... Käydään katsomassa, että miten tää homma tässä lähtee käyntiin. H-hetki täällä, että tämä letka tästä lähtee. Itse en ole tänä vuonna ajamassa, mutta on täällä tuttuja kavereita, jotka tämän kierroksen ajavat. Ei riitä kädet nyt siihen hommaan. Katsotaanpas, kun tämä letka tästä kohta lähtee, niin me lähdemme tästä sitten perään ajelemaan. Ja pidän tätä livestriimiä tässä päällä. Voitte seurailla, täältä tuleekin jo sellainen vanhan ajan mopedin tuoksu. Mopedin tuoksu. Täällä jo viritellään. Täällä jo viritellään hieman näitä laitoksia tulille. Katsotaan, kun tämä letka tästä lähtee ja pahoittelen jo etukäteen, että saattaa tulla saman sisältöistä videota mahdollisesti tähän loppukoosteeseen jossakin kohtaa, mutta koittakaa kestää. Kale on siellä jo valmistautumassa, sinne menee näköjään kyytiläisiäkin. Monta sinne oikein mahtuu? Nyt pitää mennä kysymään. Kale, paljon sinne nyt oikeesti mahtuu sinne autoon? Kyllä tänne mahtuu tarpeeksi. Sitten lähdetään kattelemaan tätä tapahtumaa. Miltä se näyttää? Oikein hyvää huomenta täältä Messilän rannalta. Kuten kuulette, mopoja lähtee. Poliisi on siinä kohta jossain kohtaa ohjaamassa liikennettä. Tämä tapahtumahan piti olla peruuntunut, mutta Kalevi Heikkinen sai sitten luvat kuntoon. Hän on tuolla ilmoittautumistiskillä. Kaunis päivä tänään. Erittäin kaunis päivä tänään. Sää kyllä suosii tällä hetkellä tätä tapahtumaa. Ja kello 10:00 se on ollut niin kuin sellainen H-hetki täällä, että tämä letka tästä lähtee. Itse en ole tänä vuonna ajamassa, mutta on täällä tuttuja kavereita, jotka tämän kierroksen ajavat. Ei riitä kädet nyt siihen hommaan. Katsotaanpas, kun tämä letka tästä kohta lähtee, niin me lähdemme tässä sitten perään ajelemaan. Ja pidän tätä livestriimiä tässä päällä. Voitte seurailla, täältä tuleekin jo sellainen vanhan ajan mopedin tuoksu. Mopedin tuoksu. Täällä jo viritellään hieman näitä laitoksia tulille. Katsotaan, kun tämä letka tästä lähtee ja pahoittelen jo etukäteen, että saattaa tulla saman sisältöistä videota mahdollisesti tähän loppukoosteeseen jossakin kohtaa, mutta koittakaa kestää. Kale on siellä jo valmistautumassa, sinne menee näköjään kyytiläisiäkin. Monta sinne oikein mahtuu? Nyt pitää mennä kysymään. Kale, paljon sinne nyt oikeesti mahtuu sinne autoon? Sitten lähdet kattelemaan tätä tapahtumaa. Miltä se näyttää?
Siinä on johtoauto. Hän ohjaa liikennettä pahoista paikoista. Ja tää reittihän menee tästä nyt Hollolan kirkolle täältä Messilästä ja sitten tää menee Viitailan seurojen talolle. Siitä sitten mennään Asikkalan kirkolle. Sieltä muistaakseni mentiin Vääksyn kanavalle ja sieltä sitten mennään Vesivehmaan lentokentälle ja siitä sitten tullaan pikkuteitä pitkin Körriin. Siinä taas vedetään porukka kasaan ja tai tuossa vanhan nelostien ylityksessä poliisi pysäyttää liikenteen ja ensimmäinen hyytyi jo. Kyllä se siitä matka jatkuu. Eihän näihin tällaisiin vehkeisiin oikein mitään isompia vikoja voi tulla. Tulppa voi mennä pikkasen piikille ja näin, mutta seurataan nyt tätä tässä livenäkin. Osan matkaa seuraamme ilman ääntä, mutta nyt kannattaa kaikille tämänhenkisille ihmisille laittaa vinkkiä, että livestriimi on käynnissä. Minkähän takia mulla on kuskin penkki täys pikkuautoja? Otaisko sinne menee kaikki nappat? Sinne menee kaikki nappat. Voitko pitää sitä siellä? Sinne menee kaikki nappat. Ja nyt mekin lähdetään sitten tässä seuraamaan täältä vähän perästä. Perästä tätä. Otaisiko peräkärry? Niin oli mopossa peräkärry. Kyllä on. Otaisiko? Kaikki menee nopeasti. Tossa on hieno. Niin on. Ja nyt lähdetään katsomaan sitten, että miten tää letka tässä edistyy. Meidän oli tarkoitus tehdä lähetys tästä tapahtumasta tän vallitsevan tilanteen johdosta. Joku kuvaa muuten tuolla kopterilla tota hommaa. Mutta sinne menee kaikki nopo. Sinne menee kaikki nopo.
Minne menee? Kato mikä Volvo siinä. Ai ai ai. Siinä on komea peli. Se ei nyt... Tähän liveen ei nyt sitten tullut se Volvo, mutta... Mutta tota... Se tulee nyt sitten kameravideoon, mikä tästä tapahtumasta myös sitten aikoinaan tulee. Harmittaako hyvä putki päättyy? Mitä et pääs suojaamaan? Hei! Oisit sä halunnut? Mutta on oikeesti aika rankka reissu. Muistatko, kuinka väsynyt oli viimeksi? On, mutta on se antoisakin reissu. Äiti antaa seuraavaksi, kun tota pysähdytään, niin mehua teille. Mitköhän nää nyt voi mennä? Onks nää niinku jotain huoltojengiä? Tämän takia siinä olisi ollut, pitänyt kaksi autoa olla. Sitähän suunniteltiin, että kaksi autoa, että yksi eka, jos olisi meillä nyt suora lähetys menossa, niin se eka auto olisi jo tuolla letkan edessä menossa ja tota kakkosauto olisi lähtenyt jo. Ei ole ohituskieltoa, 60 rajoitus, nyt mennään. En mä huomannut, missä henkilö. Minä näytin sulle, missä henkilö. Ainakin on näin. Mä en huomannut, missä ne menee. Minä näytin sulle, että kato kuvaa, kun ne olisi. No toivottavasti mä kuvasin. Kato, tälleenhän saa ajaa. Nää on kyllä kaikkein jääräpäiset minää. Nää kukkelit. Niin. Ainakin menee, että samaa tossa on Mikko ja Henkko meissä. En mä oo varma. Näyttää ihan. Onks tää ainakin samohan systeemi. Onks tää Henkka? Eihän Henkka tollasella. Onneksi tämä sää suosii tässä kyllä nyt tätä toimintaa. Mitäs tälle on tapahtunut? Mulla oli ihan selvät sävelet siihen, että miten se lähetys olisi tehty. Ykkösauto olisi ollut jo tuolla. Menossa etuletkassa ja sitten kalenautoon, eli tuohon johtoautoon olisi saatu laittaa pieni kamera, mikä kuvaa taaksepäin. Me oltaisiin saatu livekuvaa koko aika lähetykseen tota
tuolta. Neljästä kamerasta. Meillä olisi yhdessä mopossa ollut kamerat. Johtoautossa olisi ollut kamera. Kato miten hieno tukka tuolla. Joo. Ja autoissa olisi ollut kamerat. Ja nämä kaikki olisi sitten striimattu studiolle ja studiolla olisi sitten koostettu kuvapätkä, mutta se ei nyt tänä vuonna toteutunut. Ensimmäiset tulpat. Mitä? Ensimmäiset tulpat on siinä. Joo. Onkohan ne tossa ajassa? Minkä takia tää niinku hyytytään, kun tää kulkeminen tähän? Tää on joku old machine. Mikä lumijokiksi? Kuka on laskenut, kuinka monta mopoa siinä menee? Mitkä ihmeen sarvet tossa? Kiitoksia. Hankalaa varmaan kohdettu peiliin, kun pitää päätä pyörittää. Joo. Meidän pitää vaan varoa näitä mopoilijoita tästä tietystikin. Siinä oli mankki. Mikä tämä vehdi oli? Soliferi luki, mutta oli ihmeellisen näköinen. Tai se mopo oli sekin. Oliko se joku tyttömalli? Tässä on samahan kuin ne lähti nimittäin tavoista poiketen niin jostain syystä tuolla eturintamassa. Joku kirjoitti kommentti, että Hells Angels. Joo. Kato miten pienen tuo näyttää, tuo takipaine. Niin. Ihan kuin joku kääpi olisi. Se taitaa olla se. Pitäisikö ostaa tollanen? Just. Arvaa puutuuko tossa jalat. Kyllä siinä vähän semmonen ihmeellä se tuo. Tää oli muuten viimekin vuoden tuosta. Onkohan Aulis? Aulishan on aina ollut. Mä en tiedä, miksi se jää mieleen se Aulis. Se on jotenkin niin synttistä. Siinäkin on Suzuki. Siinä on sellainen nuorempi kuski. Kato, miten hieno vanha Adidaksen toi laulu. Mikähän lensi? Tää varmaan tää aikakaus vähän on rajoittanut. Eikö kun meidän tien vieressä pilkuttamassa? No, tämähän oli alun perin peruttu tapahtuma, mutta sitten Kale sai luvat siihen ihan virallisilta tahoilta. Kalehan hoitaa, siis tää tapahtuman järjestäjähän hoitaa nämä ihan huviluvat ja mitä näitä lupia tarvitaan, sitten poliisi tulee tuohon ohjaamaan liikennettä, kun tää letka menee kuitenkin sellaisten isojen liikennöityjen teiden yli. Niin tuota... Onks paljon mopoja? Niin siinä tarvitaan vähän sitä poliisin opastusta. Että tää menee turvallisesti. Mikäs tää on? Tää El Reinos menee siinä.
Del Reinos on ollut ennenkin täällä ajamassa. Kauheeta tuli taas tuossa El Reinosissa yksi video vielä. Joo. Emme puhu niitä asioita. Ei. Tänne. Pilaankohan me nyt ihmisten videonautinnon, kun täältä tulee tällainen ruma mersu. Koira kattoo tuolta tikkua. Joo. Onhan se auris siinä. Morjesta se. Ois kiva tietää näitten vanhojen ukkojen se lapsuusmenneisyys, että onks ne... Onks nää kaikki niinku vetänyt jollain soliperillä tuo pitkin? Katsos mikä siinä. Kyllä. Siellä on lapset. Siinä on kyllä jo ihan hyvä systeemi. Siinä on jo lapsi laitettu kulkemaan ja silloin kypärät päässä ja se on siinä turvapenkissä kiinni ja ihan selkeästi tykkäs olla, kun ei ollut mitään hätää. Oliko tämä se sama, mikä oli viimekin? Saattaa olla. Mun mielestä se oli viime kanssa koottu. Sekin on hurahtanut sitten. Siis kyllähän mäkin jonkun pappatunturi hommaisin, jos mulla olisi rahaa. Aattele nyt joku tollanenkin meihin. Mitä osaa vaan itse niinku rassata. Ei siinä tarvii osata tulppaa ottaa irti ja sitä vähän viilailla. Tässä taas. En mä tiedä mitä vikoja noihin tulee, mutta kyllähän ne on hirveän luotettavia. Jos ne kerran laittaa kuntoon, niin ne on mielettömän luotettavia. Mikäs siinä on tiellä? Ollaan saavuttu Hollolan kirkolle. Ai sylinteriä pitää viilailla, sano joku. Joo, kyllä. Eiköhän se niinku porata tuolla ihan asianmukaisessa paikassa. Yli koko mäntää ja tällaista. Harmi, kun tätä ikkunaa auki, niin pitää ottaa kuvia tuosta ikkunan läpi, kerta se kumminkin tarkentaa. Ota vaan ikkunan läpi. Hollolan kirkko on nyt ohitettu.
Onko paljon mopoja? Ei oo. Ei oo. Kyllä on. No kumpas se nyt oli? Oli vai ei? Sulhan maistuu mielipiteet kuin äitiltä. Ei mutta. Viljasta tulee keskustalainen. Ei tule. Entäs demari? Persu. Siellä on toinen. Toinen. Otti pitää. Toinen. Otti pitää toinen. Mikäs se noin nauratti? No kun en tiedä, voiko sä sanoa ääneen. Älä sano sen täällä. Onks johtoauto muka tossakaan? Jääkö se joku valkoinen auto pilahtaa? Siis onks se tosissaan tossa vasta? Tää on paljon pienempi lettä, tää on jostain syystä nyt hajonnut tää. Tää hajonta oli aika pieni. Mä oletin, että siellä olisi ensimmäiset ollut jo perillä. Edellisien vuosien malliin, niin se olisi ollut jo. Mm. Niin tää on se eka se, missä ennen syötiin strokkoja. Joo, se on eka pysähdys. Okay. Eli onko se nyt Viitailan sitten seurojen talo vai mikä tää on? Siinä on hyvä internetkenttä. Mä olen ajanut tämän reissun, en muista milloin mä ajoin. Olisiko ollut talvella? Milloin se oli? Muistatko se Vilja oli? Joo. Mä halusin tutustua siihen, että minkälaisen kattavan tuota internetnautinnon tää antaa tää reitti. Ja siellä on muutama kohta on. Se oli jossain, tässä oli yksi katkos, missä tulee katkos, mutta se palautuu kyllä tosi nopeasti. Eli me oltais voitu lähetys tehdä tästä, mutta kun tää tapahtuma alun perin oli peruuntunut, tätä ei pitänyt tulla. Mut eiks tää nyt tää ajeta kahdessa osassa kumminkin? Vai onks tää vaan tää tuskin? Mä nyt on varma, että tuleeks syyskuussa uusi ajo, mut sit meillä on jo ulalupa loppu, kun meillä oli tarkoitus tehdä radiolähetys tästä ja sama yhteislähetys YouTubeen livestriimaten ja tota tällaista. Meillä olisi ollut, mä sen jo Kalelta kyselin, että tonne olisi saanut kameran laittaa tonne taakse, kunhan se ei vie paljon sähköä. No siihen olisi voinut autona kun kantaa. Se olisi riittänyt siihen yhteen päivään. Ei sit voi Kalen järjestelmistä ottaa sit sähköä siihen hommaan, että se saa sen autonsa käyntiin sit, kun tarves vaatii. Mut se olisi ollut erillinen akku, ei se nyt olisi siellä hirveästi tilaa vienyt, se olisi käynyt. Sen olisi voinut vaikka tot häiritteeks tota, että vähän se missii häiritteeksi.
joitain muuten häiritsee auto. Auto siinä. Kiitoksia. Tänään tosiaan seurataan livestreamissa Vesijärvi Classic 2020 kierrosta. Jossain parin tunnin kohdalla mä laitan tän kiinni. Heppahan se siinä. Laitan tämän kiinni ja laitan sitten uuden striimin tulemaan. Tää johtuu siitä, että pitkiä livestriimejä YouTube ei tallenna. Siihen on ihan selvä syy, miksi näin toimitaan. Tilatkaa kanava, niin saatte ilmoituksen siitä uudestakin striimistä, tai likatkaa aina hetken päästä. Noin alle 10-15 minuutin sisään lähtee uusi striimi pyörimään. Kahden tunnin välein tehdään tämä ja... Kyllä mä nyt ajan tässä tätä kuvausta. Kaikkia on mahdoton miellyttää. Niin, saattaa olla. Kiitoksia paljon. Ensi vuonna sitten tehdään lähetystä. Kelle se näytti? Sulla. Otan letkan nyt tässä mennä. Mennään tänne. Kyllä tässä mahtuu hyvin menemään autokin kun tuota katsoo vaan tarkkaan, että tuolta vastaan tulevaa liikennettä, niin noille mopoille jää käytännössä tuohon 2 metriä tilaa, niin ei siinä pitäisi olla mitään ongelmaa. Sen takia tää olisi saada tehtyä tää lähetys silleen, että olisi ollut yksi mopo ja johtoautokamera ja kaksi Pasiradion autoa olisi ollut hoitamasta hommaa. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että tässä olisi ollut semmoinen 10-henkinen porukka tekemässä. Sitä suunniteltiin ja se oli jo melkein lyöty lukkoon, mutta valitettavasti sitten tuli tämä vallitseva pandemiatilanne, joka sitten pisti homman jäihin, ja sitten tää viime metreillä nojittiin käyntiin, että ajetaan sittenkin. Luvat tuli viranomaisilta ja näin poispäin. Mut jos ensi vuonna saatais tehtyä lähetys YouTubeen ihan monikameratekniikalla, 2 autoa siihen tarvitaan. Ja kalusto meillä on olemassa. USB-kameroita toki pitäisi jostain löytää lisää. Mutta jos ensi kesänä saisi tehtyä lähetyksen täältä livenä. Mua oikeesti harmittaa toi homma, kun tää meni meidän osalta nyt mönkään. Meillä oli tosiaan suunnitelmissa, että YouTubeen olisi ollut livestriimiä ja Pasiradion ulataajuuksille olisi ollut suora lähetys. Meillä olisi ollut 2-3 reporteria täällä hakemassa haastiksia. Ja studiossa olisi ollut täysmiehitys, eli 2 kukkoa. Yksi hoitaa äänen ja toinen hoitaa kuvan. Ja käskytyksen ja kaikki tämä tapahtuma olisi tullut sitten täältä
tien päältä. Mutta sitä sitten mietitään, että josko tällaisen saatas tehtyä. Kyllä Hannuki oli joka vuosi aikoinaan täällä kattomassa. Ei se itse ajanut, mutta se oli kattomasta tapahtumaa. Hän piti kyllä siitä. Mä en tiedä, olisiko tää ollut järkevämpi tää kuvaushomma hoitaa jollain... No, mulla ei moottoripyöräkorttia ole, että mä en sitä pysty tekemään, mutta sillä olisi saanut ainakin kuvaa paremmin. Olisi päässyt suikkelehtimaan hyvin. Seuraavaksi on tosiaan tossa Viitailan seurojen talolla on ensimmäinen pysähdys, se on aivan tuota pikaa. Kolmas tulppa. Neljäs. Pätki. Mitäs tolle on tapahtunut? Se on pysähtynyt. Kohta saatte pojat mehua. Mikä se oli? Bodat? Bodat. Kun mä tiedän, miksi toi miljoona alkaa jättää yhtäkkiä jiltä pois. Sano jideeks. Niin. Annatko podille mehua? Joo. Enää niinkö vissiin ymmärrät se kuvaat. Ei niitä tarvitse ymmärtää. Ai mistä se niin päättänyt? Onko toi yksi viitto, että meillä on? Ei noista kaikista viittoista kannata niin ressiä ottaa. Toi on melkein ainoa toi sininen, minkä viittomisesta kannattaa ottaa jonkunnäköistä osviittaa. Joo, kyllä. Täällä on ennen ollut kaksi moottoripyöräpoliisia, nyt on vaan yksi, mutta yhdelläkin pärjää. Siis onhan tuolla oli yksi moottoripyöräpoliisi. Niin, mutta kaksi niitä on ollut aikaisemmin. Niin, mutta siis tämän auton eessä menee yksi, ja tämähän oli se takamies. Sehän meni ohi. Äsken. Niin, mutta kun minä näin jo aikaisemmin, tuolla eessä menee tuon etuauton eessä, on ihan varmasti oli yksi polttari. Ja toinen tuli takaa. No sitten niitä on kaksi. Kato, kun tässä on pari kohtaa, missä pitää lyödä liikenne seis kummastakin suunnasta, esimerkiksi tuo valtatien ylitys. Niin siinä pitää rykästä sieltä niin kuin pohjoisesta ja etelästä tai poikki. Kato, siinäkin ollaan matkalla. Tää on se sama heppakin. Onko se sama? Joo. Kiva katsoa, että tuollainen lapsi on niin iloisesti kattelee tuossa mopon tarakalla tai tuossa turvapenkissä. Mä yritän jättää tämän auton sitten parkkiin tuossa seuraavan taukopaikan aikana silleen, että näkyisi sitä koko aluetta.
Ja me lähdetään ajaa sitten jälkijunassa taas tätä letkaa, koska haluan saada teille välitettyä tätä tunnelmaa täältä. Sitten mulla on tossa sanelukone mukana. Mä lähden hakemaan vähän myöskin haastatteluita. Haastatteluita tosta seuraavalla taukopaikalla. Niin laitetaan tonne Pasiradioonkin sitten vähän sen matskua. Mahtuuks tää meni? Se on aina varottava, kun tuolla on mopoja toisella puolella ja auto tulee vastaan, niin sitähän pitää väistää vähän kaikkia. Nyt pitäisi oikeesti olla hei semmonen pikkunen, mikä viiatti sulla oli? Se olis sellanen söpö pikkunen, se kulkis täällä ja... Se on varmaan samaa kokoluokkaa, että toi etuvalto, jos ei vielä pienempi. Niin, mutta se olisi näppärät näissä oloissa. Ja mopohan se merkkii. Eikö siinä ole tonninen kone? 0,9. 900. No mut kyllä, hei kyllä silläkin kortin saa. Että no, ei se siitä ole kiinni. Se oli upea tunne. Kyllä se yli 100 menee heittämällä. Menee ja 120 pääsin vielä alalle. Niin, kaasupohjassa kauhean huuotuksen. Ja olin maailman onnellinen. Kukahan tää mahtaa olla tää Volvo tässä perässä? Ei kai se Vesku ole. Onko siellä lisävalot? Onko toi Vesku? No kun ei nää. No kun sillä on antenni katolla, just sellainen radioamatööriantenni. No on se sitten. Se mua vähän niinku häiritsee, että onko se vai eikö se ole. Pilkautu sillä käden vippu, kun katsotaan vastaan. En mä jaksa. Niin, Jyväskylän rallit on peruttu, niin onks tää nyt sille sit se... Onks se ollut sama? Älä tukee. Tää olisi ollut vaunulla muuten aika hankala kiertää. Niin, onneksi ei ota. Niin, katos tohon koppaa, mitä tuolla on. Sieltä näkyy. Mitäs siellä on? Siellä oli tätä varmaan mehupulloa, tämmönen suomi-viinapullo. Joo. No. Eikö se tässä ole? Kato, että tuolla on soliferu, tai onko tuo ihmeellisesti noin vaan koulu. I love PV Suzuki, go Ari go! Siinä oli kannustusjoukot, hei. Ei toi taida keskuulla. Mä en muista sen rekisterinumeroa. Ei se varmaan ole. Kyllä se varmaan vilkutteli se valoja. No mistä sitten? Yrittää olla ovenoja olla viipinä tiikeli tuolta. Tollasella olisi hyvä tehdä kuvaus. Kamerat siihen puolelle.
on kun kato kaasupohjas menee, niin siitä vähän öljy palaa. Ai iltapala. Onko se vanhoa pissuttaa? Kohta pääset pissuun. Joo, ja nyt aletaan siirtymään täältä Hollolan puolelta sitten Asikkalaan. Eikö se ole niin kuin idea, että tuossa ajettaisiin peräkkäin eikä rinnakkain, miten nämä jotkut ajaa? Sehän on joka vuonna ollut se sama. Niin on niin. Ja nythän siinä joku urpoo, että mä oon autolla täällä. Ei mahu liikkumaan kuulemma, mutta kyllähän tuossa niin kuin peräkkäin pitäisi ajaa eikä rinnakkain. Eihän autoilija ole velvollinen antamaan rinnakkain ajaville mopoille ylimääräistä tilaa, vaan kyllähän se menee niin, että siinä pitää siinä reunassa ajaa. Toki kaikki kun ottaa huomioon vähän toisiaan, niin selviää. Tästä on vähän paha saada kuvaa ihmisille välitettyä, ellei täällä itse seassa aja. Eiköhän tästä selviydytä tästä kierroksesta. Nää ei varmaan tajuu sitä, että tää menee livenä YouTubeen. Ja kyllä nyt omasta mielestäni olin jättänyt aika ison välin tohon noille ajaa tossa reunassa. 1,5 metriä pitäisi riittää kyllä. Mennä sinne paikan päälle, jos kuvauskone tulee. Mä en muista, mistä se tiekään. Ja onks tää niinku vähän muuttunut tää tilanne? Onks tää sama reitti kuin viime? Haluatko toi kenties ohi? Oli se vesi.
Se on tietysti yrittänyt soittaa, mutta ei mulla ole puhelinta säännä. Niin mikä ralli peruuttu, niin tänne kattelee tällaista rallia. Eikö se ole käynyt joka vuosi? Oh. Sehän on aina ottanut vaunun mukaan ja painunut sinne hipistelemään. Niin. Se varmaan kato menee itse. Niin voi joo. Hetkinen, olisikohan se ollut sen kopteri, mikä siinä lensi? Siinähän... Eni kopteri. Hyvät happiarvot on toi jälkeen, kun tulee monta sataa mopoa. Eiköhän tää ole terveellisempää tää mopon pärinä kuin moni muu juttu. Kohta sen näkee, että onko se sen helikopteri ilmassa. On se. Sehän nyt se halusi katsoa ohi siinä. Mm. Sehän halusi mennä ohi sen takia, että se pääsee virittämään. Että... Niin. Niin tästä oli muuten lähetykseen oli puhetta, että jos me oltaisiin saatu toi kaveri myös kuvaamaan, että me oltaisiin saatu livenä myös ilmakuvaa. Mutta... Tässä on kauhea suunnitelma. Suunnittelu on nähty jo näihin juttuihin ja se ei nyt sit toteutunut, mutta joskus vielä. Nyt pitäisi melkein meidänkin päästä tänne ensimmäiseksi. Sen takia mä olisin sinne lähetykseen halunnut sen kaksi autoa vähintään, koska siinä on just se pointti, että täällä olisi ollut nyt jo lähetyksen aikana toinen auto olisi ollut jo tuolla pelipaikalla. Ja tässä on taukopaikka. Mikähän mä laittaisin parkkiin tän vehkeen? Tonne kentälle ei varmaan saa autoa ajaa. Mä taidan tehdä sellaisen ratkaisun, että mä ajan tohon parkkiin. Laita tuon mukaan. Onks siellä ketään? Eihän tässä ole. Antaa mehu. Kauan se kestää sitä aukossa? Varmaan puolisen tuntia. Aati tuo mukaan. Tässä tuo. Jos sä tätä liveä mukaan, niin laitat kun sitten. Mä otan tän mukaan. Myös mä haluan laittaa ton P-tosta päälle. Me tullaan poikien kanssa, kun on tää No niin, nyt ollaan saavuttu tänne
Viitailan seurojen talolle ja odotellaan, kun kaikki tässä saapuvat paikalle. Joo, siellä ensimmäinen otti herneen nenää, kun mä kuvaan, mulla on livestreamin YouTube. Ihan totta. Täh? Ihan totta, oliko sininen herne? En mä tiedä, mikä herne se oli, mutta... Pahaa tätä on kuvata, jos ei siinä ajat tuot letkan vieressä. Puolitoista, kaksi metriä mä jätin tilaa noille, kyllä se pitäisi tuossa reunassa riittää. Niin tänäänkö ei ole hernekeittoa? Ei ole. Joo. Taudin takia ne ei voi antaa joo. Sen tilaa. Ootsä laskenut monta täällä nyt on? Siellä kaveri laski ja tuo mulle tiedon tuolta sitten, kun se lähtöpaikalta laski. Tää on kyllä sääli tää homma, että tää meni vähän tälleen. No. Et on, ei oo, on. Syyskuun 6. päivä on, jatketaan yhdessä. Syyskuun 6. päivä? Joo, ensimmäinen sunnuntaina syyskuuta. On uusinta tällaisen, ne ketkä istuvat taudin takia sammuttu. Onko silloin hernekeittoa? Sitä tai riippuu tilanteesta tietysti. En ole ottanut sitä tästä no. asiaa. Ja kuten näette, niin täällä on aika paljon näitä mopedeja liikenteessä. Nyt tietysti tästä pandemiasta johtuen, niin tää on vähän laimeempi tapahtuma, kun alkuuhan tätä ei pitänyt olla. Mutta nyt viranomaiset antoi siunauksen, että tämän tapahtuman saa järjestää. Ja täällä on poliisimoottoripyörä ohjaamassa liikennettä. Mennään muutamista paikoista, sellaisista paikoista teistä, missä on tämän mopojen paljouden takia ja liikenteen turvallisuuden takia pakko pysäyttää liikenne, että nämä mopot pääsee kaikki siitä tien yli kulkemaan, niin poliisi pysäyttää liikenteen ja letka pääsee turvallisesti kulkemaan. Ja tässä kuvassa näkyy tapahtuman itse pääpiru. Joka on, onkohan tää jo 20. kerta? Mä oon nyt tippunut laskuista. Tää on niin monta kertaa tapahtunut juttu, että Kale, monesko kerta tää oli? Monesko kerta tää oli nyt? 18. Hei, sitten kun on 20. kerta, niin jos henki pihisee, niin sitten vedetään kyllä kakkukahvit. Ei olisi enää pitkä aika. Siinä on kaunis auto. Meillä oli jo porukka kasassakin, mutta kun tää peruuntui, niin sit se jäi. Mulla on lähettimet käynnissä Lahdessa. Ja... Monen pyöri siellä lähtöpaikan päällä. No se oli varmaan tää mun yksi kaveri, mikä sitä... Ihmettelen, ettei pyöri täällä. Kun mun mielestä se meni minusta ohi. Mitä? Pelkää tuuli, jos kovin tuuli, niin se sanoi mulle, että voiko se mennä tänne. No ei täällä nyt onneksi hirveesti tuule. Ehittäisiköhän me saamaan syyskuulle porukka kasaan? Meillä ei ole kyllä ulakautta silloin käynnissä, mutta... Ulakautta... Tai eihän sitä koskaan tiedä, vaikka olisikin jonkunnäköinen mahdollisuus tehdä lähetys sitten ihan ulalle tästä. Katsotaan, mikä se tilanne tulee olemaan. Tässä on nyt tällainen... Sopiiko höpöttelyhetki YouTubeen? Aulis se vaan jaksaa vuodesta toiseen tällä kaunokaisella
täällä mennä. Miten sä jaksat talven? Miten sä talven jaksat, kun ei pääse oikein mopoilemaan? Mä oon kuntoillut, kävelin. Viime vuonna kävelin yli 1100 kilometriä. Oikeesti? Oikeesti. No sehän kuluttaa kengänpohjia. No se kuluttaa, niin. Minä laitoin sen tavoitteeksi lokakuun, marraskuun alussa ja maaliskuun loppuun Suomen pituuden matkan kävelin. Ja oot onnistunut. Huhtikuun loppuun tuli se 1100 ja risa. Sä oot sit kovakuntoinen jätkä. Ei tää muuten eläkkeellä pärjää. Niin, no pakko se on jo, eihän siinä ole mitään järkeä, ettei mitään tee. Niin. Ne kahvit on siellä. Onks tää vielä se vanha koppa? On. Se sama systeemi. Hyvä vaihtaa. Vanhan liiton mies Termari, mikä on ne omat kahvit? Onko vanhan liiton Airani? No niin. Palautusjuomat on sitten täällä erikseen. No niin, kaikkea löytyy. Joo. Ajon jälkeen palautus. Kyllä, kyllä. Täällä ollaan nyt tällaista pientä taukoa harrastamassa. Ja mä en tiedä, joko se Kale sai tiedon siitä, että kuinka monta mopedia täällä menee. Miten se matka meni? Matka meni erittäin hyvin. Ja nyt jatketaan kohta taas. Kohta jatketaan. Mennään kysyä viime hetken tieto nyt sitten, montako mopoa? Vähän päälle 200. No se on ihan hyvä lukema sekin. On. 200 mopoa vähän yli. Kiertää nyt Vesijärvi Klassikki-tapahtumaa. Ja tää matka lähtee tästä sitten jatkumaan tonne Asikkalan kirkolle ja miten se Sepon matka meni? Ei tarvinnut tulppaa ruveta viilaamaan. Ei tarvinnut ottaa ketään kyytiin. No niin, sä oot tää huoltoauton ominaisuudessa täällä. Omat kerätään kyytiin sitten. Omat eväät mukaan. Mitä sä otit mukaan? Kolme kananmunaa ja vettä. Kolme kananmunaa. Aamupala Messilässä täällä päivällinen ja sitten se jatkuu ilta. Kyllä. No niin. Hei! Ensimmäinen syyskuu. On kuulemma uusi kierros. Sponssaatko sitä ajoa varten sähköskootterin sellaisilla, että voidaan vaihtaa akkuja? Onko resursseja? No kyllä varmaan tuotteita on vaan myytävä lähteä. Mä voisin lähteä nimittäin ajamaan sen. Sen verran. Tai joku lähtee ajamaan. Se olisi ihan kiva nähdä, että tosi vaihtoakustoonhan se tarvii. Niin tarvii. Tai miten nopeasti se muuten lataantuu? Tässähän on siis Halparenkaan toimitusjohtaja Seppo Savolainen, joka myöskin myy näitä sähköskoottereita ja sähkökruisereita ja kaikkia tällaisia. Kuinka nopeasti se akku lataantuu täyteen, kun se on tyhjä? Kyllä se kestää 5-6 tuntia, että se on vähän liian pitkä aika, että pitää ottaa mukaan sellaisia akkuja mukaan useammin. Eikä, kun mä meinasin sitä, että olisi laittanut inverterin tupakansytkäriin ja kun sulla on kuitenkin toi auto, pakettiauto, niin sinnehän menisi hyvin se vehe kyytiin ja se lataantuisi siinä. Sitten kun ensimmäinen akku on tyhjä, niin seuraavalla taas mentäisi. Kyllä se siellä melkein 3 akkua sitten tarttisi. Niin, tai sitten ottaa tehoakku mukaan. Voi olla, että pääsee aika pitkään. Pitäisikö se ensimmäinen 9. testa, tai syyskuun ensimmäinen? Niitä on vielä myytävänä, kun tuntuu, että menee käsistä kaikki. Niin. Mutta sitten jos on, niin sitten se nähdään. Katsotaan, saadaanko me sitten lähetystä käyntiin. Nämä on ihan mukavia tällaisia sunnuntaipäivän tapahtumia, tällaiset koko perheen tapahtumat. Ja tällä mennään. Välitän kyllä teille kuvaa tästä tapahtumasta alusta loppuun. Pienet katkokset joudutaan tekemään, kun YouTube ei säilö näitä videoita pitkiä aikoja. Oikein hyvää päivää, kaunis rouva. Mikä teidät on tuoneet tänne? Hän ujostelee. No, mitähän on hyvä kattoa. Mihin se Henkka meni?
Täällähän on tuttuja naamareita. Hyvin kuuluu. Hyvin kuuluu täällä. Mitäs se täällä ajellaan edelleen? Joo. Vielä kestää. Miten se matka meni? Ihan hyvin. No niin. Tää on tota ilmoilla siunattu meitä. Eilen oli vähän synkän näköistä, mutta nythän tää näyttää hyvältä. Ei oo hirveen kuuma, mutta ei oo mikään kylmäkään. Sopiva. Tuuli on välillä kova. Mennään kuuntelemaan, mitä täällä on setällä sanottavaa. Lähinnä sen vuoksi uusitaan, koska kaikki eivät tänään uskaltautuneet tulla mukaan tämän tautipelon vuoksi tai sitten jonkun muun esteen vuoksi. Mutta yli 200 on tänään kuitenkin mukana tässä. Mutta se syyskuun ajo on siis tarkoitettu kaikille. Ei pelkästään niille, ketkä on pois. Kaikki ovat tervetulleita. Ja ne pinssit, mitkä on saatu, ketkä ovat ilmoittautuneet, niissä ei ole kuukautta, niissä on vuosi 2020 ja se on samanarvoinen pinssi ja sama pinssi, joka annetaan syyskuussa niille, ketkä silloin ovat ilmoittautuneet siihen tapahtumaan. Ja tämä poikkeusolojen jatkuminen tästä lähdemme nyt ajamaan vähän pienemmissä ryhmissä kohti Vääksyn Kanavaniemeä paviljonkia, jossa on hyvin ahtaat paikat ja Virpi Vavili, joka hoitaa sitä paviljonkia, on toivonut ja olen keskustellut hänen kanssaan tuollaisia 50 hengen ryhmiä kerrallaan. Hän on järjestänyt sinne perinteisesti taas tämän pulla- ja kahvitarjoilun, mutta ei tuppauduta sinne kylkeen. Vaan tästä lähdetään myös nyt ryhmissä, kun annan siihen merkin. Ja ensimmäiset menevät suoraan sinne paviljonkiin, ovat hetken siellä, jatkavat omaan tahtia lentokentälle, jossa on paljon tilaa. Siellä kokoonnumme taas kaikki samaan. Kuka ei tunne reittiä, seuratkaa sitä, kuinka monta vuotta ajan tätä samaa. Reitti on sama kuin ennenkin. Lentokentällä lentokoneen museoon henkilökunta on myös keittänyt kahvia, jota saa ostaa sieltä myös, jos haluaa oikaista sen Vääksyn paviljongin ruuhkan takia. Mutta kun meitä 400 on ollut viime vuonnakin, niin kyllä nyt reilu 200 sinne junaillaan varmasti tavalla tai toisella. Mutta tämän toivomuksen mukaan lähdemme täältä kohta. Ensimmäinen ryhmä lähtee ajaa vanhaa reittiä. Asioi siellä paviljongissa ja lähtee omaa tahtia sieltä ajamaan sitten lentokentälle, jossa kaikki kokoonnumme ja lisää koulutuksia ja yhteisiä tietoja jaetaan siellä. Jos jollakin jotakin tärkeää asiaa voi minulle sanoa, minä koulutan kaikille. Hyvää päivän jatkoa taas. Jaha, se on sitten kohta taas lähdetään jatkamaan matkaa. Katsomaan. Tänään ei ollutko hernekeittoa sitten? Ei saada juu hernekeittoa. Miten se nyt pärisee siellä perässä, kun ei rokkaa saa? Ei mitenkään. Pitää ottaa äänenvaimennin pois, niin tulee tunnelma. Liian kapea satula kuulemaan pyllypuu. No niin. Me ku
kuvaamme tämän lähdön tässä ja lähdemme sitten taas ajelemaan tuonne. Missä lähti? Joo. No niin. Onkohan se nyt kohta lähdön tunnelmaa? Niin, ota kuppi mukaan. Ei saa kuppia jättää. Tässä kuvaa nyt, mulla on livestriimi menossa, niin näytetään vähän YouTube-kansallekin tää tapahtuma. Sillä Anglialla. Mitä? Anglialla olen minä. Sinä? Niin. No mä just kuvasin äsken, hieno peli. Hanski juttuja jatkanut. No se on ihan hyvä. Annu oli kato aina mukana, kato sinua. Niinhän se oli, mä muistan sen, se oli aina täällä niin. Tykkäs käydä kiertämässä. Niin, sellainen mukava teppuisa tapa. Toi on muuten, tuossa on liskarit ja jousikunnat, toi on ihmeellä auto. Niin. Ottaa huomioon, että se on kuitenkin 60-luvulta kotoisin. Mä sit Hanskina mukaan sit vanhemmaa ajoin silloin 90-luvulla, silloin kun se oli laitettu. Se oli jo tosi hyvä. Siis se on niinku kehittynyt ihan mielettömästi. Niin. Ainut, että silloin olisi ollut rettumeen. Joo. Mitä tollain Anglian maksoi joskus silloin, kun se tuli? Mulla on se vanha, se Etelä-Suomen auto. Lehti-ilmoitus, mikä se on, mä en muista sitä. Mut onhan se ollut varmaan aika iso summa no, siihen aikaan, kun suhteuttaa palkkoihin. Mut laatua on saanut kyllä, on, kestävyyttä. Hyvin kiertää. Aika lähellä. Mistä se oli just noin ja se meni? Mikä pystyy sopittaa? Kyllä me näytti. Joka on se kisane. Jaas, kohta on lähtö ja mä laitan hetkeksi tämän striimin kiinni. Laitan tämän uudestaan kyllä kohta. Pysykää kanavalla, mainostakaa kavereillekin, että vesiklassikkierros on käynnissä ja täältä on tulossa lisää live-videota tien päältä. Tällä hetkellä tauko täällä. Seurojen talolla. Tuliko hyvää kuvaa? Et tiiä. Oliko se sun kopteri, mikä siinä oli? Huomasin kyllä se. Mä mietin pitkään, että oot se sinä vai eikö se ole? Tää on mun vika. Mä oon vähän sokea välillä. Mulla on radioita tuolla, et sulla vois hiskasta. On mulla pauvengi, mutta ei siinä ole kyllä virrat päällä. Tällöneks sulla nykyään on? Joo. Näyttää joltain tieteiselokuvan robotilta. Kyllä, kyllä. Oot sä sikaariin siirtynyt? Joo. Vihreät tupakat lopetettiin, niin piti vaihtaa sikaariin. Ai mitä siis? Vihreät tupakat lopetettiin, että piti vaihtaa sikaari. Ai jaa, että... Jaksaskohan se teijä kääntää tupakin? Häh? Kiitos.
Nytkö lähtee? Me meinattiin, että me oltais eilen tultu vaunulla tuohon Messilän kulmille yöksi, mutta tässä kävi silleen, että tuossa on yksi toinen brokkis, niin ei päästy. Kyllä, kyllä. Tosin täällä olisi ollut aika ahas vaunulla kyllä kiertää tää. Joo, ei kannata. Sieltä tulee siakarsiru muuten mun naamaa. Se lähti. Näytäs minkälaisia kuvia sieltä tulee. No näkyy niin piru huonosti valossa. No niin näkyy. Joo, että sit se. Mäkin taisin tilata tuolla Mersulla Maisaan. Joo, juoisin muutamia kalun Mersu. Niin. Mitä me pohdittiin tuossa alku videolla tossa, että onkohan se vesku vai eikö se ole vesku. Ja sit se olikin vesku, niin mites nyt kun ne Jyväskylän ajot peruuntu, niin onko tää nyt semmonen korvike tälle tapahtumalle? Tää on itseasiassa harjoittelukierre, mulla on toinenkin reissu tulee kuvattua. Tää on tämmönen lyhyt harjoittelu. Saaks sieltä live-video pihalle? Ei se on heti. Ei mut jotenkin. Että olisi pitänyt etukäteen järjestellä. Niin, sitten... niin, no sitä mä kysyinkin, että jos tää nyt syyskuussa tulee uudestaan, jos me tehtäis livestriimi YouTubeen, niin saadaan me sulta ilmakuvaa mitenkään. Saat sä striimattua sen YouTubeen siitä esimerkiksi? Joo, palataan asiaan. Pitäisköhän meidän mennä tuonne jono eteen, ettei me tarvitse noita autoja ohitella tuossa sitten. No, kannattaisihan se kuvata. Mut me ei päästä noista autoista ohi. Virallista lähtöaikaa, niin ensimmäinen ryhmä voi valmistautua. Ja katsotaan, ajakaa vaikka tähän tielle, niin minä panen poikki, että sitten tää joku voi saada ajaa sinne pääksyyn. Ensimmäinen ryhmä valmistautuu. Ja sitten toinen tiedote. Vanhojen edellisten vuosien tarroja ja pinssoja on minulla joitakin olemassa. Jos jollakin on niin kova hätä, että voi harmi, kun tuo muuta jää puuttumaan ja se on hävinnyt ja se mulla on, mä olin silloin mukana ajamassa, niin ilmoittaa mulla, niin mä katson, löytyykö minulta se puuttuva pinssi ja tarra. No niin, ensimmäinen ryhmä valmistautuu. Yksi tiedote. Löytyisikö yksi vapaaehtoinen huomioliili päällä oleva motoria, joka lähtisi poliisin avuksi tuonne risteykseen poliisin toivomuksen mukaan? Yksi vapaaehtoinen, joka lähtee tuonne risteykseen, kun tullaan se Jämsän tielle ja siellä eteenpäin, niin poliisin kanssa lähtisi etukäteen sinne menemään. Hitta muutama. Löytyy niitä kaikki. Olisi kiva kuvata. Niin, sama juttu. Vapaaehtoisia voi olla lisääkin tietenkin, mutta... Tieturva löytyy. Kyllä, lätkää ei ole. Kaikki ai mitä ei oo? Lätkää ei oo, kaikki muu löytyy. No. Arvoisen. No, kiitos. Ha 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 ha!
hommaishan tollasen pappatunturin mielellään, kun olisi vaan rahaa hommata sellainen. Ne on aika kalliita pelejä nykyään. Ensimmäinen ryhmä lähti jo ja siellä on ilmakuvaus menossa. Banaani sitten, jos sun tuntuu, että sillä. Laitetaan kyllä. Laitat sä kiinni? Laitetaanko nippari sitten? No laitapa kiinni. No niin. Ne pitää olla ne turvavyöt kiinni. Vastaako vaan? Mitä? Laitetaanko vanhasti mitään? Ei laiteta, kun se pitää pöytä. Lippi se ei saa jäädä. Kun nämä meidän pikkuherrat on tuolla turvapenkeissä, mikä on turvavyöllä kiinni. Ja niissä penkeissä on turvavyö. Ja nää nykii niitä vöitä irti tosta. Mikä tää nyt on? Mikä tää osa oli? Olkapäästä. Noihän on 5 pistevyöt. Mut kun nää nyppii niitä irti, niin nippusiteellä laitetaan siitä kaulan alta kiinni, niin ne ei saa niitä irti. Tärkeä taas päätä. Varmaan kato toi aurinko, jos seuraavaksi saisi vaikka valtoa paikan. Mennään odottamaan tänne. Tänne välikköön. Katoisiko poliisi? Nää. Missä sä näet poliisin? Sehän meni jo.
Laittaako isi nipparin? Pitääkö laittaa nippu sinne? Häh? Ei laiteta. Iska, ei laiteta. No sitten pistät se turvat kiinni. En pysty. Kyllähän noita kuvauksia tekis vaikka paljon, mutta ja mielellään live-lähetyksiä. Mut se on kustannuskysymys taas sekin. Kymmenen hengen ryhmissä tämän nykytilanteen johdosta. Kestää. Hei, Vilja. Monta mopoa menee. Sitten lähdetään seuraamaan tätä letkaa. Se viimeinen letka lähtee 15 minuutin päästä. Mistä mennäänkö suuntaan? Mennään kattoo mopoja. Kato, ei tullut, että ei mennä. Niin ei tullut. Nyt me mennään katsomaan, miltä tää näyttää tää mopoajelu. Voitais ajella nyt sellaista normaalia vauhtia tässä Paljon se kello on? Se on 20. Niin, no 11.45. Seuraavaksi se lentokenttäkö? Se on se kirkko, se Monttunen tie, missä nämä ohitteli rinnakkain, niin siinä. Se oli kulttuurisokki eka kertaa, kun minä ajoin se jyrkkää. Ai niin kuin kummatkin puolet menee ohi? Joo, ja ihan, siis nämä on kaikkea, millähän nämä anteeksi, kun minä nämä pappeiksi, nämä on kaikkea hullu.
Nyt ne oli sitten viime kerran tota... Mitä toi vilkku? Viime kerran tehnyt sen silleen, että siellä oli poliisit puolustusvälissä. Sitä... Niin vähän hillittyy. Joo. Siinä meinas nimittäin tulla aika monta kolmea. Se kaveri meinas, että tuossa tota, on monttu. Täytyy niitä monttusempia kohtia vähän jatkaa, jättää enemmän tilaa niille, pääsee niitä väistelemään. Ymmärrän kyllä pointin. Siellä menee tää nyt. Johtoauto menee tossa. Onks tossa Suzuki BMW toi? Näin sitä pitää. Ja mitä minä sanoin, ketkään, nämä oli muuten viimeisen ihan samat tyypit. Näyttää muuten vähän sillä piipalle sieltä tuolle takapäin tuo ruskea pakki. Muistatko se, mitä piipalle tarkoittaa? Yeah. Toi sama poukkoilu jatkuu tuolta ton toisenkin. Jatkuu. Puolella. Mäkin on lähtenyt ajelmaan. Tätä vissiin vähän hämeenkomaan. Siis puolikaistaa ajan, kun mä ajan tässä.
vetää ihan keskellä ton lopusen. Arvaa, mistä otin kuvan. Nää ajaa tosi hyvin. Täällä on ihmeen vähän tänä vuonna skootterit. Kun mä luulen, että nämä uppoutuneet harrastajat, niin nämä on sitkeästi mukana. Vaikka tulisi maailman loppu, niin tunturi lyödään käyntiin ja sillä lähetään. Toi pinkki, siinä oli hyvä teksti selässä. Minä yritin ottaa kuvaa, ettei jossain. Ota kuvaa. Eikä otin niin aikaisin. Mullahan oli silloin yksi kuski silloin, kun mä kuvasin tätä hommaa, niin... Niin täällä oli tää... Silloin ihan ammattia jo paperit ja kaikki paperit oli siinä. Sillä niin tää tuli narisee, että tää vasemmankaistan poliisi jotain ihan ihmeellistä. Sillä. Ihan hyvä kuva saatte tuohon. Joo, sehän on ihan kivoa kuvia, kun me vähän tuossa kattonut. Näytöllähän sen sitten näkyy. No, mutta jos siellä on edes pari kolme onnistunutta hyvää kuvaa, niin silloin on... Sehän ton digikameran etuisuus oikeasti on. Ennen vedettiin vaan rulla täyteen ja toivottiin parasta. Niitä tuli himmeitä. Niin, ja sitäkin piti ottaa 2 viikkoa. Niin, kyllä. Saisin 13. On niin syöpä. Sitten mun kaverilla oli semmonen kamera, missä oli kertakäyttösalama, ja nekin makso. Niin, niitäkin oli muuten joskus. Niin. Ja se oli muka niin upea vehe olevina. No onhan se ollut, että oot saanut pimeässä kuvan. Se oli semmonen pitkä, olikohan siinä 5 salamaa. Niin oli. Siinä niin. Yhdessä. Hän ei tykkää meistä. Onkohan siellä muuten poliisi nyt pysäyttänyt liikenteen, kun sieltä tulee nyt tää toinen letka. Unohtu muuten nollata rippimittari tuolla Messilässä. Nyt mä en tiedä montako kilometriä en. Ai kotona on rippimittari. Se oli kyllä yleismittari. Kyllähän oli. Ei rippimittari, vaan yleismittari. Ratoviljo lehmiä. Monta rakkoriin. Ne lehmät. Tommonen paikka olisi kiva katsoa talo. Iso talo olisi. Sijoittaisin vasemman siiven ja liottaisin oikein. Niin,
on? Ollaan tällä hetkellä Asikkalassa ja Asikkalan kirkolle. Kirkolle mennään ja siitä sitten mennään Vääksyn paviljonkiin. Nyt vääksyläiset kipin kapin sinne paviljonkiin, sinne kanavaravintolaa kattelemaan mopoletkan kulkemista. Oliko siellä muuten se halpaa kahvia? Siellä on hirveen tuolla. Siellä on varmaan niin kova kyllä. Olisi pitänyt termospullo ottaa mukaan. Nää on näitä. Me muistaa, että viime vuonna siellä oli ainakin jotain euron kahvia. Sitten taas tiiä, että käykö tuo kortti. Onhan siinä körrikin. Eihän se vissiin enää. Niin, mutta se on Route 24. Tää on se, on siellä poliisi. Aletaan lähestymään tätä entistä nelostietä. Poliisi mitä ilmeisimmin pysäyttää liikenteen tässä. Kerätään porukka kasaan. Ajan tosta seuraavalle tuohon. Ai se löikin poikki tän jo. Joo. Mä luulin, että se näytti mulle, et mene. Niinhän se vissiin näyttikin, mutta ei se oikein nyt onnistu. No mä menen nyt sitten. Nääkin olisi, meillä oli puhe, että me oltaisiin sovittu nämä kaikki jutut tässä, pelisäännöt tähän hommaan, mutta tämä vallitseva maailmantilanne teki nyt sitten sen jutun, että tätä ei pitänyt olla tätä tapahtumaa. Nyt varot oikeasti toi tie. Mitä varoa, mitä nämä tekee? Nyt tässä on kyllä niin vähän jengiä, että... Tuo oli ihan hyvä lyödä 50 ryhmiä. Me Henkan kanssa ajettiin ja sitten me oltiin ihan järkyttyneet, että kuuleeko mentiin siihen Vääksyltä vai minne me mentiin. Että ei herran jumala, toi voi edes totta, mitä tänään ajaa ihan hukkumaan. Mut nythän tää meni. Ja tässä on monttuja. Niin, no täytyy antaa näille tilaa tänne. Autokin tulee vastaan. Kuumakin on. Saat sieltä viljatikkunaa vähän auki, kun se jotain ristelee. Se toimii vähän se. Jos toi auto ei olisi tullut tuossa vastaan, niin mä olisin suhauttanut ohi. Niin sitä pitää. Ja taas tää sama. Nyt me ajetaan tän letkan ohi ja mennään tonne kuvaamaan tän letkan ohimenoa. Se on joku jäänyt rinteeseen. Ja tässähän voi siis ohittaa tätä kaistaa pitkin, koska minä näin, että sieltä ei tule ketään. Väitteeni perustuu, turvallinen ohitus perustuu tieliikennelakiin. Kykenen pysäyttämään auton ja toisaalta näin, että sieltä ei tule ketään.
mopoletkahan on saapunut jo tänne Vääksyn kanavalle. Mikäs se siinä muuten kuvaa? Tuon ylhäällä näet sä. Täh? Tääkin ottaa. Missä se? Tossa se ei saa. Jotakin kuvan siinä. Otanko tossa sikaarisuunnitelmasta kanssa? Joo. Onko sikaarisuunnitelma? Täällä on näköjään ilmakuvaus paikalla. Harviko pohjassa. Tuli tosi tärähtäneet. Tosta. Olemme tällä hetkellä täällä Vääksyn kanavan paviljongissa ja käynnissä on Vesijärvi Classic-kierros, joka perinteisesti järjestetään aina kesäkuun ensimmäinen sunnuntai ja tänä sunnuntaina onkin kaunis keli. Täällä on reilut 200 mopoa, vanhoja ja uusia mopoja kiertämässä Vesijärveä ympäri. Ja samat henkilöt täällä tuntuu kiertävän vuodesta toiseen. Oikein hyvää päivää, Aulis. Päivää jälleen tänäkin vuonna. Kerrotko hieman tästä sinun mopedista, että mikä tämän tarina on? No, tämä on vuosimallia 1964, pappa tunturi. Ei mitään muoviosia, viimeinen peltimopo niin sanotusti. Eli kaikki osat on rautaa tai alumiinia joka tapauksessa vähintään. Ja aihe on löytynyt yhdestä peräkärristä Hollolasta yhden konepajan takapihalta, joka oli romukuormassa menossa kaatopaikalle, mutta onneksi löydettiin tai pelastettiin mopo sieltä. Ja sitten se tuli mulle ja kunnostettiin, purettiin ihan osia ja maalattiin kaikki osat uudelleen ja käytiin. Ja sitten kasattiin ja nyt se on 50-vuotislahjaksi, mä sen itselleni tein sitten. Mites paljon tällaiseen harrastukseen saa tippumaan tuota rahaa? No sehän on yleensä, jos ostaa valmiin, niin se on 3000, mutta jos ottaa osina, niin se on toiset 3000. Saman verran siihen menee. Miten luotettavia tällaiset vanhat tunturit on? No näähän on luotettavia. Ainut merkki, johon voi luottaa, on tunturi. Mites tuota, kun tässä on aika paljon ollut puhetta, että on tulppia menee, onko sulla varatulppa mukana? No on siellä, mutta eipä sitä ole tarvinnut tällekään reissulle vielä. Viime kesänä taisi koko kesän mennä samalla ja tämä kesä on mennyt vielä samalla. Sä et ole jäänyt kertaakaan tielle? En ole jäänyt. Mistä se muuten johtuu, että niihin tulppiin tuli aina se piikki, mitkä sitten sanottiin? Onko se väärä seos vai mikä? No, varmaan se öljy oli ennemmin semmoista vähän erilaista, se voiteluaine, joka aiheutti sen nokeentumisen ja se aiheutti sen kipinään tai siihen piikin siihen tulppaan. Eli sen nokeen tarttu käden väliä, se ei antanut sen jälkeen kipinään. Sehän otettiin aina tulppa pois ja jolla pyyhkäistiinkin noki pois ja taas jatkettiin. Niin, sitä mä just mietin, että kun tässä on nämä vanhan liiton herrat sanonut, että tulppaa vaan ja tulppa ja pikkasen viilaa mukaan, niin pitäisi pärjätä. Näin on, näillä mennään. Sä kerroit tuossa aikaisemmin, että kun et pääse mopoilemaan, niin sulla on muitakin harrastuksia. No joo, talvella otin tavoitteeksi, kun paino rupesi nousemaan tuohon keskivartalolle kasaantumaan ylimääräistä, niin marraskuun alussa otin tavoitteeksi, että Suomen päästä päähän kävelymatka toteuttaa. Eli sehän on 1157, köhän se nyt oli se Linnuntieltä Suomen päästä päähän. Niin mä sen tavoitteen täytin huhtikuun loppuun mennessä. Meniks monta kenkäpari? No en tiedä, yhdet sievin kengät mä joudun tilaamaan uudet, kun pohjat katkes. Niin, kyllä ne varmaan kuluu, mutta se oli varmaan ihan hauskaa. Oli joo, mä aamuisin kiersin 5 kilometriä, vähän yli 5 kilometriä ja iltaisella toisen 5. Siinä se reilu tunti meni ja sitten siinä kun aamulla sen lenkin teki ja tuli kotiin ja joi kahvit ja söi siinä vähän aikaa tai luki lehteä. Sitten olikin jo päiväunien aika. No niin, se on ihan hyvä. Ollaan tosiaan nyt täällä Vääksyssä ja kohtahan tämä retki menee Vesivehmaalle. Mä en tiedä, onko siellä mitään huikopalaa tarjolla, mutta sinne varmaan seuraavaksi. Joo, lentokentälle mennään seuraavaksi. Sinne taas kokoonnutaan siellä sitten. Ei muuta kuin iloisia ajeluita. Joo, kiitos.